Joo. Inspiroiva hetki olla nyt tämän lopputeoksen äärellä, joka on siis tuotos meidän koko 7-henkiseltä tutkimusryhmältä. Yhden keskeinen lähtökohta on se, että Suomella on poikkeuksellinen maailmanlaajuisesti luottamuksen kulttuurin perusta, jota me voitaisiin hyödyntää. Me tarvitaan tällaista yhdessä onnistumisen kulttuuria. Itse asiassa meillä on haasteita, mutta meidän haasteet on kuitenkin kohtuullisen pieniä verrattuna melkein mihin tahansa maahan maailmassa. Oikeastaan ne on sen tyyppisiä, että tarvitsisi tehdä pikkasen pidempään esimerkiksi työtä, pikkasen enemmän tuottavuutta ja niin edelleen. 2 päivää sitten olin puhumassa Ahtisaaren tämän Crisis Management Initiativein tilaisuudessa, jossa Juhana Vartiainen sanoi hyvällä tavalla näin, että itse asiassa ei meidän ihan hirveästi edes tarvitsisi tehdä, että Suomen malli voi jatkua. Että se mitä nyt tarvittaisiin on se, että sitten kun Ahtisaaren tämä Crisis Management Initiative on ensin harjoitellut vähän ulkomailla näiden helpompien kriisien niin kuin Lähi-idän ja muiden konfliktien kanssa, että perustettaisiin tällainen alaosasto Suomeen, joka niin kuin auttaisi välittämään suomalaisten kotimaisten konfliktien välillä, synnyttämään yhteisen ratkaisujen luomisen hengen. Se on se iso juttu, mitä me todella tarvitaan tällä henkisen kulttuurin haaste. No,